näkee noin ruusukkeet täällä on kanta. Ai jaa. Ja Ori, briljantti, rakennetuloksia. Tämän Orin isä on pilvenpoika, emä vähälempi ja emän isä spiraali. Sen on kasvattanut Kristiina Malmberg Loviisasta ja sen omistaa Erika ja Sari Eskola Kiimingistä. Tällä Orilla on erittäin hyvä tyyppi, siitä 9. Sillä on kaareva kaula, lyhyt säkä, pitkä laskeva lautanen, pitkä lanne, sopusuhtainen, kevyt pyöreä runko, pisteitä 9. Jalat, sillä on hentoluiset jalat, hieman supistuneet etusääret, melko hyvä asentoiset jalat, pisteitä 8. Käynti, takajalat suorat, etujalat ahtaat, pisteet 7. Ravi, takajalat suorat, etujalat suorat ja väljät, pisteet 7. Yhteensä siis 40 pistettä ja ensimmäinen palkinto.